Varsinaisesti niin sanottu Volvo, Suomen Volvon kilpatalli niin tuli yhdessä 140-sarjan kanssa ja silloinhan meitä oli jo parhaimmillaan 5 autoa. Että 5 oli maksimi, mitä meidän tallissa oli. Ja silloin alkoi niin kuin aika loppu, että oli pakko keskittyä tallipäällikön hommiin, koska sekin oli sivuhomma. Eli päivällä korjaamopäällikkönä ja illat ja pyhät tallipäällikkönä. Se oli tosi kova tiimi siihen aikaan, että oli Hannu, Eeva Heinonen, meikäläinen ja sitten oli myös Soutulahden Eero ja sitten nykyisin oli ketäs, siinä oli kuitenkin paljon semmoisia nuoria kavereita, joita Volvo sponsoroi. Se oli tosi kovaa touhua, koska Hannu tuli tiimiin, se toi lisäväriä siihen ja lisää vauhtia kaikkeen. Ja Grönbergin Kari, joka oli aina myötämielinen, teki siitä tiimi, joka voitti paljon, joka tuhosi paljon autoja, mutta kaikki oli niin kuin sanotaan, että kaikki antoi kaikensa ja tulokset oli positiivisia. Ja siltä ajalta mulla ei ole muuta kuin todella hyvää sanottavaa Hannusta sekä Volvosta ja koko tiimistä, että se oli mulle erittäin opettavaa aikaa, jolloin mä ajoin Hannuun vastaan ja sehän oli mun tärkeämpi, jos ollaan rehellisiä, tärkeämpi voittaa Hannu kuin yleiskilpailu melkein, mutta jos mä voitin Hannu, niin mä voitin myös yleiskilpailu, että Hannuhan määräsi tahdin kilpailuissa. Jyväskylässä on käyty taistelut tosiaan ja se oli kova kilpailu Suurajossa ja silloin kai me vielä juuri niin päästiin niin kuin Hannun edelle siinä, mutta sitten sen jälkeen olikin jo tiukkaa niin, että ei... Me 3. sijasta Volvolla. Kuitenkin Lampisen Simon kanssa oli kova kahina ja mä vetäsin, se on silotettu se heitto nyt, mutta vetäisin täysillä yli yhdestä, mistä ei olisi pitänyt yrittääkään täysillä. Me lennettiin niin mahdottomasti ja siihen aikaan ei ollut kartturin penkit niin kunnollisia, että meillä oli standardipenkki ja Eki painoi niistä pehmusteista lävitse ja löi itsensä niihin rautoihin, mitä siellä alla oli. Satutti selkänsä pahasti. Totesin vaan, kun tultiin alas, että kyllä nyt jotain sattui. Ja sitten niin kun luu murtuu, siitä murtui 5. lannenikamo kasaan 3. osan ja siinä ei saa niin kun ääntä ollenkaan. Siinä tosiaan mykistyy. Se on kuulemma sanotaan, että jos menee käsi poikki tai jalka, niin se on sama tilanne vähän aikaa. Ja Hannu vaan kysyi, että mikä sattuiko sekin, että kun ei tule nuottia. Ja mä en oikein pystynyt muuta kuin nyökkäämään, että sattuu. Ja kyllä mä elin niin kuin elämäni taaksepäin siinä, kokeilin varpaitani, että toimiiko. Ja tosin ne kyllä toimi, mutta kyllä siinä kuitenkin ajattelin, että nyt on loppuelämä rullatuolista tai jotain. Ja sitten me tultiin maaliin tietysti hirveän hitaasti. Hannu ajoi ihan maata pitkin sen lopun. Ja se oli viimeisen pikataipaleen maali. Niin tultiin siihen, mä sanoin, että soittakaa ambulanssi vastaan. Siihen aikaan ei ollut pätkien päässä ambulansseja. Ja lähdettiin ajaa ja Eki voi vähän paremmin, sanoi, että ajaa vaan maaliin saakka. Mutta sitten alkoi taas huononeen, niin kun se ambulanssi tuli, niin mä päätin, että kyllä se on parempi, että ei oteta mitään riskejä. Ja ne siirsi hänet sairaalaan siitä. Ja siellä sitten kuvattiin se ja sanottiin, että siellä on yksi nikama murtunut ja eikä siinä mitään. Mä olin 3 päivää siellä Jyväskylässä sairaalassa. Siellä kävi sitten kaikki katsomassa. Mä muistan näitä siihen aikaan. Oli Tsaan Tottikin poikkesi. Hän oli, en muista kenen kartanlukijana hän silloin oli. Ja Timo ja Henri Littoni kävi ja Simo kävi, kyllä siellä Aleeni kävi ja kaikki ne tuli silloin sitten tietysti katsomaan. Ja mä ajoin nyt maaliin, mutta kyllä mä sen tiesin, että ei semmoista tulosta voi hyväksyä, missä 2 puuttuu maalista. Me oltiin Hannun kanssa siis Fiatilla koko vuosi 74. Haettiin Portugali, Marokkoa, Hannu ajoi sen Pösöllä ja sitten se ajoi mun kanssa Portugali, joka oli mun ensimmäinen MM-voittokin. Ja silloin Hannu oli toinen ja se oli mulle niin kuin tärkeä voitto siinä suhteessa, että siinä ei ollut kukaan paikkakuntalainen toinen vaan Hannu ja se nosti mun voiton arvoa myös paljon. Ja sitten mä ajettiin Monaco, jossa Hannu kyllä pesi, mutta että mä olin toinen ennen viimeistä iltaa ja se oli mun ensimmäinen Monaco kai myös.
niin Hannu pesi mut viimeisenä yönä ja se oli myös sellainen turpaantulo, että siitä aina oppi, että Hannu vaan veti kovempaa ja rutiinilla, että mä en pystynyt vastaamaan. Mä tykkäsin ajaa Marokossa, se on aika erikoinen maa ja siellä oli myöskin niin semmoinen yksi tosi pitkä pikataival, 830 kilometriä, ajettiin niin siinä Saharan pohjoispuolta sitä reunaa pitkin koko Marokko poikki mä tykkäsin olla siellä, se oli aika erikoinen maa ja varsinkin kun ranskalaiset tallissa oli, niin pääsi niin sisään vähän niihin kyliinkin, että kylävanhemmat, kun siellä tarjoili lounaita ja muita, niin ne oli erikoisia tapauksia. Sieltä muistuu mieleeni hyvä tapaus, kun lähdettiin silloin just 75 niin tälle pitkälle pikataipaleelle. Tilanne oli semmoinen, että Mäkinen ja Aleen ja minä, niin meillä ei ollut kuin 2 minuuttia varmaan keskenämme ero. Ja tämä 800 kilometriä oleva pikataival edessä. Mä lähdin ensimmäisenä ja hanat auki tietenkin ja rengas rikko, mutta niitä ei sillä lailla kuulunut, että ei kerännyt saada mua kiinni, mutta ei ollut kauan kestänyt, kun Markku oli vetänyt johonkin tuommoiseen kuivaan jokeen niin, että lamputkin oli lähtenyt eteenpäin, kun se oli tärähtänyt siihen vastaseinään, mutta optimistinen miehen se oli vielä lyönyt 3 sisään ja päässyt joku kilometrin verta, kun öljyt oli tullut poikki. Ja puolessa välissä 400 kilometrin päästä meidän piti tankata, tultiin siihen kylään eikä löydetty mistään, niin ei löydetty meidän huoltoa, haettiin aika pitkään ja renkaat huolettiin pirusti. Ja mä muistin, että siinä ulkopuolella on yksi semmoinen, ei voi sanoa bensiini ja semmoinen yksi tynnyri ja pumppu. Ja sieltä saatiin polttoainetta ja Mäkistä ei vielä silloin kuulunut ja lähdettiin ajaa ja ei päästy kuin 20 kilometriä ensimmäinen rengas ja sitten meni toinen rengas ja sitten meni 3. rengas ja sitten ei ollut enää panna uusia. Ja mä muistan aina, kun mä seisoin siellä, sellainen pitkä mäki ylös, että näki sinne laaksoon monia kymmeniä kilometrejä. Ja seistiin siinä ja odotettiin sitten Timoa, että jos ei silloin rengas rikkoa, niin saadaan rengas. Ja sitten hiljalleen aurinko just nousi ja alkoi kuulua Timon ääni. Ja sitten hän sieltä tuli ja antoi renkaan, mutta siinähän sitten niin oli kun me pantiin ne alle ja muuta, niin hän sai sitten jo 10 minuutin johdon varmaan ja näytti, että se voittokin meni siinä sitten, mutta sit seuraavalla pikataivalla se oli vielä kuin 400-450 kilometriä, ne oli kaikki tämmöisiä pitkiä. Niin Timolla oli sitten epäonnea ja meni perärikki ja siellä mä muistan aina, että Totin kanssa odotettiin eikä kuulunut, sitten käsitettiin yhtäkkiä, että jo, että on voitettu. Mutta Timo ei kovin helposti perää anna, se sai sieltä soitettu, missä sillä oli perärikki, niin starttiin ja sai jollain lailla, ei hänenkään ranskan kieli niin valtaisa ole, mutta sai meidän huollon puhelimeen. Ja sieltä niin joku poliisi lähti ajamaan sitten niin sitä perää niin sinne kylään, joka oli jonkun 100-200 kilometrin päässä. Ja se sai sen ja löi itse sen alle ja kyllä se maaliin tuli kuitenkin. Kun mä olin ajamassa Pösöllä tuolla Etelä-Afrikassa, niin Uwe sanoi, että hänellä on auto kyllä, mutta ei ole rahaa. Sitten mä sain Korpivaaran, tai Atsoaholle soitin tänne, jolla oli hyvät suhteet Korpivaaraan ja sain heidät rahoittamaan se homma. Et me ajettiin Atson kanssa Jyväskylään yhdessä ja voitettiin se. Ja silloin oli Aarne oli huollossa. Mulla oli 3 huoltomiestä ja Aarne, meillä oli 2 autoa ja sitten niin taas vanhan kunnon ystävät ajoi renkaita sitten sen verran kun niitä oli, että se oli hyvin pienellä panostuksella saatu voitto se 75. Kyllä, ja sitten kun heti ensimmäisiä metrejä, kun siinä autossa istui, niin alkoi innostua, että hyvän aika, tämähän on erittäin hyvä auto. Ja se oli kiltti ja helppo käsitellä ja kaikilla lailla. Semmoinen auto esimerkiksi, että jos mä olisin itse ajatellut, että mä haluan ajaa vielä kisaa, niin se olisi ollut yksi auto, jolla mä olisin halunnut ajaa. Me mentiin todella hurjaa vauhtia, että se oli siihen aikaan kyllä vähän enemmän kuin limittiä ja sittenhän mä poistuin Savonlinnan tauon jälkeen huolella ja Hannu uhrasi sitten tauostaan sen, että se kävi ajamassa 3 pätkää, jotka oli hyvin lähellä Savonlinnaa vielä kertaalleen muistaakseni niin hyvin kuin mahdollista. Ja niin kuin lähdettiin,
Ja muistaakseni voitettiin 1 sekunti, seuraavalla 2, vai miten se oli, ja taas 1. Ja muistan hyvin, kun lähdettiin sitä seuraavalle pätkälle sitten niin kuin 4. tauon jälkeen, niin Markku lähti sinne ensin ja se kysyi, että niin Jasso, montako sekuntia se oli? No mä sanoin, että mä olen laskenut, että meidän hyväksi pitäisi olla nyt 2. Markku sylkäsi hanskojen. Jaha, ja nyt lähdettiin. Ja se lähtö ja ne jäljet, kun me lähdettiin seuraavana autolla, ne oli sen näköistä, että nyt, jos koskaan. Ja mitäs Hannu ei tietenkään mitään antanut periksi muuta kuin vielä pitempiä hakuja ja ylityksiä, kun se päättyi siihen, että ei se ollut kuin muutama kilometri, niin Markku oli ojassa siellä. Mutta varmasti se tilanne oli semmoinen silloin, että se ei olisi päättynyt, se kisa ratkennut muuta kuin jommankumman ulosajoon. Kyllä niin kovalle otettiin. Meillä oli silloin, kun mä tein Toyotan kanssa sopimuksen, niin mä luulin, että se Corolla saadaan 2-litrasella koneella, mutta se osoittautuu aika äkkiä, että se ei olekaan totta, ja jouduttiin ajaa Selikalla, joka oli aika iso ja kömpelö tuohon rallihommaan. Kyllä mä muistan ensimmäisen kerran, kun mä menin sillä tuonne Tour of Deanin ajaa tuonne Englantiin, niin nehän painoi vasemmalta oikealta ohi kaikki. Ja Ari ja Brooks oli silloin eskortilla, niin mä hävisin semmoista varmaan 2 sekuntia, 1,5 sekuntia kilometriä. Että se ei ollut hyvä auto siinä vaiheessa. Mutta kuitenkin niin näki sen 2 vuoden kehitykset, kun mä jätin ne 77 R-asiassa. Mä olin toinen, Valdecord voitti Fordilla, mutta me kamppailtiin ihan tasaväkisesti keskenään, että siinä ei ollut semmoista minuuttiikaan eroa, kun ajettiin, että se niin osoittaa, mitä me saatiin 2 vuoden aikana aikaa. Niin, mä ajoin sitten Fordilla, kun mä menin Fordille 78, mutta mä ajoin 77 Toyotalla. Mä oon aina tykännyt ajaa Englannissa, mä tykkään semmosia urheilumielistä porukkaa ja mukavaa ajaa. Et mulla todella, niin mulla on Skotlannin ja Walesin ja Yorkshiresta ja Erasista kaikista varmaan 4 voittoa ja kaikista se on 5.